Mikä toi se spammiasee tuolla? Sulla oli niinku kädet ilmassa. Et silleen, mä... Mä olin iloinen. Jep, mä oon, sä oot niin iloinen ollut täällä. Onks tää kerännyt yhtään vettä? Ei, se on kerännyt ihan vähän vettä. Mikä olisi hyvä intro? Hyppää kalliolta. Joo, siinä on loistava intro. Joo, että nyt jatketaan taas Forestia. Aika moni niinku koko ajan pyytää, onko tuossa hukkunut tyyppi tuossa vedessä vai onko toi puu, kun toi näyttää, että sillä on kädet tullut. Mutta joo, niin tota, kiva kuulla, että tykkäätte. Jättäkää likeä tähän videoon, jos haluatte lisää. Yritetään tehdä, joka toinen päivä on silleen ideaali, mutta aika useasti koitetaan tehdä. Ja kattokaa video kokonaan aina, niin se auttaa, että YouTube tykkää sitten näistä videoista enemmän. Ja sitten katsotaan, että joo, saa aina rahaa kaikista tärkeä asia näissä videoissa, ei nyt oikeasti. Mutta joo, Mikki, mikä sun mielestä olisi tänään niin kuin tavoite? Rakentaa keittiö. Kaikista asioista, mitä me voidaan tehdä. Rakentaa keittiö. Aikaan. Oda. Täällä alkoi ukkostaa ja sataa. Mennään, mä koitan rektaa tän lisko. Voi vitun. Miten se tietää? Mä oon sun selän takana kyykyssä hiljaa. Tuu tänne, bitch. Mä en saanut sitä liskoa, se mulkku jos karkuu. Mutta nyt sataa ja ukkostaa. Mä en tiedä, tapahtuuko täällä jotain maagisia asioita silloin. Ne yhdet ainakin pelkäs vettä, että ehkä niitä vihollisia ei ole niin paljon sitten. Ja mitä sä rakennat? Mä teen puutarha. Okei. Okay. Tyypit kuulemma haluaisi, että me tehtäisiin jotain puolen tunnin jaksoja, mutta me niinku pelataan jotain pari tuntia. Ja sitten niinku, mä vaan yritän mitään kaikki mielenkiintoiset kohdat. Että katsotaan, jos joskus tulee pitkiä jaksoja, joskus ei. Se riippuu vaan mitä tapahtuu, että tapahtuuko mitään mielenkiintoista. Ja mä tein valmiiksi tämän meidän... puutarha ja mä laitoin tohon jotain kasvamaan nyt. Ja nyt kun sataa vielä, niin sehän on loistava ajatus tää puutarha. Mitä vittua täällä on kanimeen talossa? Täällä vaan on pupuja ihan perkeleesti. Missä ne on? Mä vaan oido. Oikeesti nää pitää meitä osuitte. Hyvä, sä tapoit yhden. Oh, mä sain se. Lähetään nyt tutkii se luolamesta eka. Alkaa näyttää hienolta tää meidän mestakin. Silleen suht. Puuttuu yksi nainen ja keittiö. Joo, kesytä vaan yksi semmonen nainen, jotka hakkaa meitä aina tuolla. Ei, meidän vene, mistä kukaan ei tiennyt, koska mä leikkasin sen jutun pois, koska se oli tyylisää, että me veneltiin joku 50 metriä tuohon noin ja juostin loppumatka. Musta, että tässä on saatava olla alligaattori. Nää, ne on myyt, en mä niitä ikinä oo nähnyt. Joo, en mäkään. No, mikä niin. Alligaattori? Au, sun takana, kato sun taakse! Oh, Jesus Christ! Se oli silleen... Se oli silleen yrittäjät purasta sun. Se oli silleen, että te kutsuitte. Mä sit... Joo, ei. Mikki, kato! Aurinko... Ei auringonlasku, ku sateenkaari, vittu kun se olisi. Taste the rainbow, motherfucker, tai double rainbow, or... Tää on kivi. Osaat sä ajaa? Miks sä vet... Martti, mä pakit. Roaste pois. Joo, meidän pitää varmaan joskus mennä tutkimaan noita lumimestoja, mutta siihen tarvitsisi vähän paremmat vaatteet. Se kraateri on varmaan aika vaikea löytää, kun tuossa on puuraa ja menet. Niin, silleen, How your mom is so fat, she made that crater. Eikö niitä oli sun eksen... Miken eksen persreijien tutkimista? Oletko tutkinut sitä paljonkin aikaisemmin vai onko tämä ensimmäinen kerta? Sitä ei tarvita kerro. Kuuleeko sitä huuda? Eh? Mä välissä tyyppi. Sillä on kädet punaisena. No, onko se... Mitä? Ja sillä on kuukautiset. Ja vaatteet päällä. Häh? Onko se... Mikä? Hei, sä löysit sen nainen siihen keittiöön. Joo, mä en mene liian lähelle, kun ei sitten tarvi sensuroida. Kesytetään. Mitä sä kesytät naisen? Anna tutoriaali. Se hyppäs tuonne kraateriin. Mitä? Ei, mä en. Joo, hyppää Harri. Hyppää, saat 10 euroa, jos hyppäät, tee Sanni. Okei, okay. Kyyppi. Eikö nyt sano sille jotain, että sä kesytät se? Mulla on 4 kattilaa kotona. Aha. Wow. Kato tää, kas. Ei. Missä? No, oh god, that is too. Älä tipu itse. Ui! Ei. Se melkein tippu, Mikki. Se,
Sen perse uhmaa painovoimaa. Joo, ei se, ei se halu mennä. Joo, jätetään se siihen. Ehkä se herää. Okei, okay. Viimeinen keppi. Näkyykö se nyt kaukaa? Näkyy. Ehkä pärjätään sillä yhdellä merkillä. Mä luulin, että olet sinä, mutta täällä on tyyppi. Se on silleen, oottis nähnyt mun vaimoa jossain? Oh, se pelkää sun. Joo, se on siellä suunnassa, jatka vaan sinne suuntaan. Nyt äkkiä. Ja tässä on toinen, tuossa on vaan sama. Ei kiinnosta. Me mennään tänne. Oh, oh, what? Hyvä laki. Tuleeko tähän, miksi tuli musta, wow. Se tulee, tuliko sillekin musta ruutu? Joo, koska oli niin pimeet. Ootko sinä vaan alapuolella? Oh, mulla on tää valo. Okei. Okay. Se tökkäsi. Täytyskään täältä soihtuja. Mä pelottan, mä en näe mitään tänne alas. Ei siellä ole kuin joku imemässä sun varpaita. Rii! Rii! Kommunikoidaan. Se on varmaan semmonen seksihuuto. Eiku, mitä ne kutsuu? Made in call. Venäjä, mä luen mun kirjaa tässä rauhassa. Mä pidetä kirveen, koska tää on nopeampi lyömään. Se on suoraan meidän perseen alapuolella. Täällä on vettä. No niin, ilmeisesti on. No niin, ilmeisesti on. No niin, ilmeisesti on. Niinku... Se on aika alfa se äijä. Siis mikä tää valo? En tiedä, mutta mä kuulen... Lätinää. Tuolla on jotain vauvoja. Jotkut sanoo, että varokaa niitä vauvoja. Että... No jotain yksi alkaa... Onks sun tikkui? Yksi. Onks sulla? Täällä tarvitsee kaks. Onks sulla... Jos sanoo, että sulla on tikku? Ei. Mulla ei yhtä. Lapset siellä alhaalla, onko täällä tikkuja? Lämmitetään toisia mennä. Missä sä, mihin sä menit? Mä asuin edes tässä metrin päässä. Host not responding, oh shit. Sä katosit multa. Host not responding, oh shit. Oh no, ne vei mikä. Ei, ei, väärä nappi. Mä tipun, mä kuolen. Tipuit sen? Juu. Kuolit sen? Kuolen. Tai mä oon tässä heti tässä alhaalla, niin... Joo, mä oon tulossa. Enää sun... Toi asento, miten sä kuolit. Okei. No niin, vihdoin takaisin luolassa ja nytten mikki. Mennään tappaa ne vauvat, jos sulla on niitä dynamiitteja. Kyllä ei kannata tappaa ne äkkiä, kun oot tässä. No ei kannata. Mä ajattelin testaa, että tekeekö se siisti liu, ei tehnyt. No ehkä nyt voit painaa äkkiä, kun sä oot melkein alalla. Wow, mikä levitaatio. Moro, mitä mies? Wow, niin, miksi et lenti joku bensakanisteri? Mä tuun alas. Onks tää vauvo syönyt nää kaikki? Hyvä ateria. Happy meal. Wow. Tässä pystyy seivaan. Seivataan. Herkullisesti. Joo, seivataan tässä. Tai niinku Joonek sanois, seivataan tässä. Täällä vauvalla ei ollut jalka. Oikaa se Timi. Timi on silleen, auta mua! Sorry! Game end. Menemme eteenpäin vai? Mulla olisi tosi vähän HP tähän perissä. No mä sit menen eka. Oh no. Joo. Nää yleensä kauhupe... Oh, mitä? Oh, täältä pääsee sinne kraateri lähelle. Veikka, että taidolla vois liukuttaa ne alas, mutta mä en luota, että mulla on sitä taitoa. Paljon tikkuja. Tää on niinku, täällä on varmaan tikkumestari. Mestari tikku. Hetken, onks tässä kuva? Tässä on kuva siitä puusta, missä me käytiin. Ja siinä on se X. Anteeks peli, mut me oltiin fiksumpia. Lämmitellään. Joo, söpö kynttilä. Saisiko omaa kotiin? Mä näen kaksi silmää. Mä näen kolme silmää. Miten se on mahdollista? Mitä? Onks noin silmiä? En minä tiedä. Noin on valoja. Toin tulta ihan varmaan. Mä katsoin tuon lepakota, mutta se on vaan vesi. Mikä tää on? Oh Jesus Christ! Hei vauva! Mä vihan... Tää... Missä me ollaan? Oh Jesus! Ihminen! Onks tää vampyyri tai jotain? Hakkaa se faija klubil. Joo. Tää joku saa kyllä aborttiklinikka. Meijän, kato. Bomb. Silleen, joo. Kato. Tää on se äijä sit loadiscreens. Jep. Tereenkäs. Se on varmaan tehnyt kyykkyä. Oh, sä löit rahaa sen taskusta. Ollaan leikitty tarpeeksi. Ei tässä mä en siis oo säikättänyt tai mitään. Oh Jesus Christ!
Täällä on reitti eteenpäin. Täällä on lisää vauhtia. Täällä on reitti alaspäin. Täällä on lisää vauhtia. Mä pääsen sinne. Parkour hardcore! Oh. Ja täällä oli vauvoja. Oh, tässähän ne. Oh god, ne lentää ne vauvat. Oh. Ei lentää. Se yksi lenti tonne alle. Vitu vauvat. Tää veti joku combat trolli tää äskenä vauva. Jep. Mistä se tuli? Ne lentää sitä katosta. Älä, ai, löytäkää vitusti lämmä. Peruuta! Takaisin! Juokse! Ali, tuu haasta. Oh, se tuli. Oh, tuu tänne pois. Mä tipuin. Kiipe ylös. Mä hakkasin sitä yhden aika hyvin. Toinen on kanvesis. Peruuta vähän, mä voin tappaa sun kaveri. Se on silleen, oh shit, ne osaa jotain. Me osataan pittu karatee. Haja. Taekwondo tai jotain. Voitais kiivetä tonne ylös. Koukkuja. Climbing axe. Mä voin kiivetä. Tää on erittäin pelottavaa. Mä en tiedä mitä mä teen, mä vaan liikun eteenpäin. Täältä kuulemma pystyis löytää aseita tai jotain, mutta... Mulla on löytyy tää... Oh! Olis jotenkin tyypi! Sieltä tulee kolmas. Onks sulla dynamiitti? On niitä on! Peruuta! Onkaan ne seuraa. Vittu se on nopee. Se ei oo värikäs. Oh, mä osuin sitä jotenkin tuurilla. Tähän vähän lämpää, toi yksi juoksee paikallaan tuolla ylällä. Köysi ylöspäin. Onks sinä aloittanut mitään? Ruumis. Onko ruokaa? Olisin valokuva. Joku toinen mesta, missä on X. Tää kuuluu onks... nauru. Okei, onks sulla dynamiitteja vielä? Täällä toisella puolella on vauvoja. Au, mitä? Mä oon lobi. Tässä on vauva. Okei. Se twitchaa. Pysy kuolleena. Tossa on reitti. Tossa juoksee ihminen meitä päin, mutta hän on jumissa. Miten ne teki tuon reitti? Tai mistä tuo reitti tuli? I don't know, mutta... se tulee. Ei, se ei pääse. Se meinaa tulla. Jos se ei pääse, niin... Onks siellä varmaan monta? Se meni nokki yhdestä. Älä anna tiimiläisen revaa. Älä anna revaa. Oh god, mitä vittu? Mä yritän lyödä tätä laatikkoa, vaan mä suakin lyö, jos sä haluat. Moottori saa. Nice. Löys sä moottori saa? Joo. Onkaan siellä mullekin, mut vai pelkästään. Missä? On sullekin. Let's go, moottori saa, mut mä rippaan sitten tänne. Mä kuolen nälkää. Eikö se täällä hisse? Kukaan näistä ei sähköinsinööri tai mitään. Joo, yks. Oli jätynyt vet. Siellä huutaan nainen, elikkä siellä on pakko olla keittiö. Eli pakko olla ihmisiä. Ja ruokaa. Rahaa. Ja valokuva. Ei ku... Se on joku vitun... Näyttää jotain vitun patsailta toteemilta. Tossa tyyppi! Joo, peruuta, takaisin. Sajumis, hakkas tässä. Herra, onks sulla marspatukka? Miten me pelätään naisia enemmän? Ei huutaa aina. Jep, näistä vaan huutaa, ne ei saa mitään muuta. Sä annat sille kunnon kyyteen niin sanotusti. Se on nyt annettu seinän sisään. Ulkomaailma! Asu sisään. Kuittolle. Hetkinen. Onks tää ihan... Hetkinen. Niin, onks tää ihan... Tää on vittu ihan meni! Niin on ymmärin. No, siinä oli vasta luolatutkimusta. Nyt mä rakentelen jotain juttuja tai jotain. Mennä rentoutun niin sanotusti. No siis mä tarvin ruokaa, Mikki. Etin mulle ruokaa. Mä oon tällä hetkellä elänyt kasveilla ja viinalla. Mulla on nyt moottorisaha. Mä testaan. Tänään testissä. Mä kello testaan mun moottorisaha. Kuulostaa hyvältä. Okei. Mäpä teen... Tässä on se toteemi. Broken toy. A piece of Timmy's toy. Ei, me löytti yksi osa Timmin... Se on käsi tai jalka, joku robotti. Pitää tehdä. Pitääköhän näitä luolia tutkia ihan vittuna. Miten mä en osu tähän? Oh god. Tää näyttää niin typerältä. Lähetäänkö takas sinne luolaan, mistä me tultiin ulos? Huikan vettä.
Mä oon tässä, näet sä missä mä oon? Näet sä toi jäniksen? Joo. Sneak. se yrittää jotain. Nyt aika vetää, että se vittää tässä 180. Wow. Osa rikot vähän meidän kasvimaata, mutta wow. Siis niinku toi oli maailman hienoin ansa, eikö se? Mä toivoisin, että tyypit niinku kertois meille mitä meidän kannattaa tehdä silleen, niin että me edetään tässä. Että me edetään tässä ja niin saatais tää peli niin vettyä niin sanotusti läpi. Koska mä itse en tiedä silleen, mitä kaikkea meidän pitäisi tehdä niin tiettyjä juttuja, että me niin onnistuttais tässä pelissä. Että ne, jotka on pro-pelaajia tässä pelissä, ne vois kertoa meille, että mitä juttuja meidän kannattaa niin etsiä. Ja jos tulee vastaan, niin me tietää sille, että me tarvitaan tätä tai sitten, että pitää mennä jonnekin tiettyyn mestaan ja tehdään jotain juttuja, että me saadaan tää peli niinku läpi, että me löytäis sit himmi tai jotain. Koska mä ite en tiiä silleen. Hei, tässä on valokuva. Tässä on taas X-kohta. Onks toi... Tuo näyttää lumimestalta. Olisiko tuolla pohjassa mitään? Ei sillä vähän... lähtää näkös. Ei tässä istui. Ei tässä näy... Ei tässä näy mitään napauttavaa. Mistä sä pääsit pinnalla? En mä pääse. Off. Oh fuck. Mulla onks ei, ei. Mä huku. Mäkin huku. Oh fuck. Mäkin huku. Mä hukuin. Sehän meni hyvin. Miten niinku kaikista asioista... Tuu tänne peura. Vesi. Tämä on vettä. Me oltiin vettä sen jälkeen. Hei, tässäkin on muuten luolareitti. Mitä me ei nähty tätä silloin? Mitä vittua? Aa, niin tää on se luolareitti, mitä kaikki... Mitä me ei nähty tätä? En mä tiedä, mutta emme kyllä tosta nyt mennä, kun me tarvitaan meidän tavarat. Sitten me päästään tästä... Voidaan me vaan jiittää alas. Näköjään. Hyppäsit samaan aikaan kysyt. Niin. Sehän on se pläni. Mä kuulin... Joko moottoripyörän... Tai sit se on erittäin iso örkki. Mä toivon, että se moottoripyörä. Jooniks. Jooniks on silleen brämpäpäpäpäpäpä. What? Mä löysin kaseti. Mäkin löysin kaseti. Tape labeled opening the artifact. View on camcorder. Okei, me tarvitaan kamera jostain ja se keycardi. Niin tässä kyllä lukee, että fresh ainakin vielä. Mä olen jalka. Häh? Mä pystyn syödä jalaa. Onks sullakin? Minkä jalo? Mulla on jalka, et pystyy pistää tohon. Kenen jalka? No en minä tiedä. Tää Mikki, missä mun jalka? No, mä katsoin, jos näkyis täällä. Tossa. Raalek. Mitä vittua? Kato. Siinä se on jalka. Matulassa. Tää näyttää ihan vauvamestolta. Tai silleen niinku, if you know what I mean. Nope. Ei ollu niinku iskureplikki tai mitään niinku, oot jossain sille, hei, me ei tää näyttää ihan vauvamiesta, oot sille, mitä vittua sä puhut? Mä pelasin tätä yhtä peliä. Sen kaveri tuomaa, että mä hakkaan sitä. Monta niitä on? Liian monta. Ai niitä on 2 taskulamputyyppiä. Mikä vitun hämähäkki toi on? Mä oon jättää iso hämähäkki. Tuu tänne, mä halutaan sun taskulamppu. Ei mä sain tän yhden taskulamppu-tyypin. Näis. Mut sillä on taskulamppu tässä kallossa tai jotain. Ei sitä tätä taskulamppua pysy. Toi on se... hämähäkki. Missä se on? Se viimeksi oli tuolla, missä mä tulin, mutta musta tuntuu, että se on nyt tuolla jossain... Lähetäänkö vaan himaa? Joo, vois. Mennään sitten vielä tutkiin. Luolia joskus aikaa, en tiedä mitä vittua mä teen, minkälaisen videon tästä tulee. Me vaan tutkitaan luolia ihan perkeleesti. Mekin ollaan hämähäkki nyt. Niin ollaan. Siinä on joku. Me ei olla täällä käyty. Hairspray! Mikke, me saadaan sun hiukset kuntoon, eikö, onks sulla hiuksia? Kartta. Löytis me kartta? Joo. Ja siinä on kompassi. Oh juma. Mitä nää on? Hampaita? Päästäis mitä? Näyttää siltä paikalta, että tänne mennään. Jep, täällä on hammaskeiju. Jep. I have a stick and I ain't afraid to use it. Mitä? Missä? Oh god! Vauva. Mä olin inventorissa. Jossain vauva.
Me katos. Se on jumissa tossa katossa. Ei ku... Mikä tossa hei? Ei, ne on lepakoita! Älä säikäytä... Ehkä me sammutetaan valoa jo vähän, kun... Ne ei tykkää valosta. Mä olen oikein... Eläinekspertti. Ah, tässä on se osa. Pää. Oi juma. Siis sen lelun osa. Pitäkää me tässä lelu valmiiksi, että me poistetaan tää peli. Tässä on yksi Timin pää. Kootaan meidän poika. Onks tässä lepakoita? Toivottavasti. Eikä lapsi. Niin joo. Joo. Kato, miten se on pojan lepakoita? I'm Batman. Why is she? Why is she? M-häkkityyppi. Tulla eessä. Mä en näe sitä. Se on varjoissa nytte. Tää taitaa olla semmonen meistä tosi tärkeä meistä. Joo, mä näen se. Mä näen se. Mä näen se. Peruutetaanko me? On se dynamiitti? Ei. Ehkä tutkitaan tää viimeisen. No. Ei ku, mä voin ota. Ota suojaa mua. Suojaa mua. Mä teen molotovi. Tuu tänne, bitch. Tuu tänne, bitch. Se tulee. Se tulee. Joo, pysy rauhallisena. Se tulee, että se ei pelkää mitään. Jos mä olisin ton näkönyt, niin en ainakaan pelkää. Mä nopeat katoa, onks tässä mitään. Op, op. Mä sain se. Se palaa. Sitä myös. Mäkin osuin. Mä voin häkkiä tohon lyöntiaseeseen. Lyyä sitä. Vastas vitun lapset. Vitsi tää tekee domoa. Nyt tossa on. Oh god. Mä kuolin. Mäkin kuolin. Kuolit säkin. Joo. Totta, lopetetaan tää jakso nytten tähän näin. Ja te voitte kertoa meille vinkkejä, mitä helvettiä meidän pitäisi tehdä, että me saadaan tää peli läpi. Mutta toivottavasti piditte, en tiedä yhtään minkälainen tää on. Koska me niinku tutkittiin paljon luolia ja kaikkea shittia tapahtuu. Että kertoo mikä on videolla ja mikä ei. Mutta joo, että toivottavasti me saadaan meidän kamat takas tuolta sitten pian. Ja joo. Lesbian gay boys. Abracadabra, motherfucker.